päälle näin ja ruvetaanpas käymään läpi tuo, mistä tämä kurssi niin kuin koostuu. Elikkä, no ehkä mä voisin ensin lyhyesti kertoa itsestäni ja tavallaan, että mistä näkökulmasta mä niin kuin tulen tähän teille näistä jutuista kertomaan. Että, mä tällä hetkellä siis toimin täällä Oulun yliopistossa musiikkikasvatuksen yliopiston lehtorina, eli meillä koulutetaan tulevia musiikinopettajia. Ja olen ollut talossa erilaisilla positioilla jo heti oikeastaan valmistumisen jälkeen, että jäin ensin sivutoimiseksi opettajaksi, kun sitten päätoimisen työn sain erityiskoulusta. Mutta sitten 2013 vuodesta olen sitten ollut päätoimisena ja nyt sitten väittelin 2020 ja nyt sitten sekä opetan että teen tutkimusta. Ja se, että mä silloin vasta valmistuneena sinne erityiskouluun pääsin musiikinopettajaksi, niin tavallaan muutti koko mun siis ehkä elämäni suunnan tai vaikutti aika lailla isosti siihen, miten mä ajattelen niin kuin opettamisesta tai oppilaista ylipäätään. Että se, että kun mä menin sinne, mä olin sen Ylä-Savon musiikkiopiston käynyt ja musiikin opettajaksi valmistunut ja kovat luulot oli itsestä, että mä oon ihan todella hyvä musiikinopettaja, kun mä oon näin taitava monessa asiassa, mutta sitten se erityiskoulu löikin vähän niin kuin rätin silmille, että mä huomasin, että ei ne tavat, millä minä olin oppinut musiikkia, niin ei ne oikeastaan pätenyt sitten siellä ollenkaan. Eli että jouduin niin kuin miettimään sen koko niin kuin sen pedagogisen ajatteluni täysin uusiksi. Eli kun vastaan tuli oppilaita, joilla oli keskittymisen ja hahmottamisen vaikeuksia ja lievää kehitysvammaa ja autismin kirjon oppilaita, oli maahanmuuttajia ja muitakin vähemmistön romaanioppilaita oli paljon. Eli hyvin semmoinen laaja kirjo kaikkea. Ja kuitenkin itsellä oli aika vahva klasaritausta, vaikka toki nyt oli sitten rytmimusaa ja kevyttä musaa myöskin opiskellut ja soittanutkin ja näin, mutta tavallaan kun itse oli aina lukenut lapuista, opiskellut sitä kautta sitä musiikkia, niin ei se siellä pätenyt yhtään. Ja siis sellainen, niin kuin jos ajattelet, teilläkin on hyvin hieno motoriikkaa vaativat soittimet, niin sitten tavallaan se, että kun oppilas ei pystynyt samaan aikaan soittamaan tai keskittymään niin kuin motoriikkaa saatikka seuraamaan niin kuin seinällä tai nuoteissa mitään tapahtuvaa, saatikka, että olisi ymmärtänyt, mitä siinä nuotissa on. Eli joutui silleen niin kuin täysin laittamaan uusiksi kaiken ja siis pidin ihan hirveästi siitä työstä siellä. Sitten kun pääsin tästä itseinhosta niin kuin eroon, että olen mä ihan hyvä ihminen joka tapauksessa, että vaikka mä nyt menin ne ekat vuodet vähän harjoitella sitä, miten sitä musiikkia opetetaan. Mutta siitä mä innostuin sitten tekemään sitä väikkäriäkin, eli se mun väikkäri käsitteli pitkälle just tätä erityistä tukea tarvitsevien lasten ja nuorten toimijuuden kehittymissä musiikin parissa, eli miten he ottaa vastuuta ja toimivat siinä musisoinnin yhteydessä. Eli tämä on niinku tämä mun tausta. Ja tottahan on tällä hetkellä, että mä en ole 10 vuoteen ollut enää koulussa töissä, eli sillä tavalla tunnistan tämmöistä akateemista pölyttymistä, mutta siis mulla on onneksi 14- ja 18-vuotiaat lapset kyllä, jotka sitten kertovat sitten, ja Riki kommentoi täällä myös asiaa, niin kertovat koulun kuulumisista, mutta tavallaan nyt sitten pystyn täältä tutkijan ja opettajan kouluttajan näkökulmasta sitten ehkä vaikuttaa siihen, että mitä tulevat musiikinopettajat ja kasvattajat saa sitten eväitä. Ja sen verran kerron vielä itsestäni, että tällä hetkellä on työskennellyt sellaisessa Kuurojen asuntolakouluhistoriaan liittyvässä hankkeessa, josta mä kerron ensi kerralla lisää, kun puhutaan enemmän aisteista.
Ja mulla on osa tutkimuksena sitten ollut siinä kuurojen musiikkikasvatuksen historia ja se, että miten kuurot kokevat äänen ja musiikin. Ja muahan tietysti opettajan kouluttajana kiinnostaa sitten se, että miten me voidaan hyödyntää sitä sitten meidän kouluissa, sitä, että eri kuulodiversiteetillä olevat oppilaat vois yhdessä oppia. Ja en tiedä, onko teillä sitten kokemuksia tällaisista oppijoista. Ja ylipäätään meillä on tarkoitus tässä vähän käydä keskustelua siitä, että kuka se erilainen oppija on ja miten me sen niin kuin ymmärretään. Eli tämmöisten asioiden äärellä minä tällä hetkellä toimin. No, tässä on meidän aikataulut sitten. Mäpä siirrän itseni tuosta pois. Eli tänään käydään tätä johdatusta vähän tähän aiheeseen ja kurssiin. Vähän työskentelytapoja käydään läpi ja ylipäätään aiheeseen orientoitumista. Sitten seuraava kerta meillä olisi tarkoitus tutustua autismin kirjoon ja miten se ilmenee ja näkyy musiikkikasvatuksessa ja musiikin oppimisessa. Ja mä muuten käytän tuota musiikkikasvatuskäsitettä, koska mä nyt olen siellä musiikkikasvatuksessa, mutta mä tarkoitan sillä myöskin musiikin oppimista niin kuin eri konteksteissa. Että tiedostan, että teidän ne työskentelyympäristöt ei välttämättä ole niin kuin perusopetuksen puolella, vaan siellä taiteen perusopetuksen puolella. Mutta joo, eli miten se autismin kirjo ilmenee ja minkälaisia eväitä me voidaan saada sitten sellaisten lasten ja nuorten kanssa työskentelyyn, joilla ne ominaisuudet sitten vaikuttaa siihen tunnilla olemiseen. No sitten on 4.4. on tuo aistit, eli totta kai osittain nämä liittyy myös autismiin, mutta tuolla kerralla ajattelin tästä kuuroudesta ja kuulodiversiteetistä puhua ja ehkä sitten myös jonkin verran tähän sokeuteen liittyvistä asioista, miten me voidaan huomioida näitä oppilaita meidän opetuksessa. Sitten seuraavalla kerralla olisi tarkoitus käydä läpi käytökseen ja toiminnanohjaukseen liittyviä tekijöitä. Nämä on varmaan aika yleisiä. En tiedä kuinka paljon taiteen perusopetuksen puolella, missä paljon opetus tapahtuu yksityisopetuksena, mutta ajattelen, että orkesteritoiminnassa tai jossakin muussakin nämä asiat on ihan hyvä olla tiedossa. Ja joskushan se voi olla lamaantunutta se toiminta tai ylivilkasta se toiminta yhdelläkin oppilaalla, vaikka olisi vaan sen aikuisen kanssa siinä. Sitten 18.4. Ajattelin mielenterveydestä ja ikäihmisistä puhua. Eli nyt tämä ei pelkästään painotu, vaikka pääosin painottuu lapsiin ja nuoriin. Mutta ajattelen, että musiikilla tietyllä tapaa, kun puhutaan elinikäisestä oppimisesta ja sen terapeuttisista vaikutuksista, niin ajattelen myöskin, että meillä voi olla tulevaisuudessa tilanne, kun koulusta luokat pienenee ja tunnit vähenee ja ehkä musiikkiopistoissakin oppilaat vähenee, niin ehkä meillä löytyy uusia oppilasryhmiä, jotka voi olla sitten vaikka eläkeläisiä tai sitten muita aikuisia. Tiedän monia ihmisiä, minunkin ikäisiä, jotka haluaisivat, että vitsi, että olisi siistiä soittaa bändissä, jos vaan olisi joku, joka opettaa sitä orkesterissa, jotka ovat lapsena soittaneet. Eli haluan pohtia sitäkin teidän kanssa yhdessä. No sitten on tuo monikulttuurinen musiikkikasvatus meillä toiseksi viimeisellä kerralla, missä ajattelin käydä näihin kieleen ja kulttuuriin liittyviä kysymyksiä, mitä voi tulla vastaan ja miten me voidaan opettajina ottaa se sitten huomioon. Sitten viimeisellä kerralla tarkoituksena olisi niin kuin pohtia sitten sitä opettajan niin kuin omaa ammattitaitoa ja sitä, että millä tavalla
millä tavalla mä ajattelen siitä oppilaan kohtaamisesta, oli se nyt minkälainen tai kuka tahansa. Eli tuo olisi niin kuin se meidän viimeinen kerta. Onko tässä vaiheessa jotain kysyttävää? Ei oikeastaan. Joo, ja muistakaa, että saa kysyä ja keskeyttää sitten aina, jos tuntuu. Ikäihmisten musiikkikasvatusta ollaan hiukan käyty tuolla, kun meillä on semmoinen myöhäisiän musiikkikasvatus, semmoinen kurssi erikseen. Okei. No niin, tietysti olisi kiva tietää, että mitä te olette siellä käyneet, niin ei tulisi niin kuin hirveästi päällekkäisyyttä sitten. Joo. Mutta siihen on vielä aikaa, että sinänsä tietysti jos jonkinlaisen briefauksen siitä saisi, niin sitten ette tylsisty sitten tuolla luennolla, että voin jotakin uusia näkökulmia tuoda. Tämmöinen projekti, mikä on Tampereella ollut nytten, tämmöinen Minun ääneni-hanke. Tähän ollaan niin kuin tutustuttu. Meillä on annettu tämmöiset. Okei, musiikkia muistille. Joo, kiitos. Tästä Minun ääneni-hankkeesta on ihan nettisivutkin kyllä se. No niin, minäpäs tutustun siihen, niin sitten otan jonkun toisen näkökulman sitten siihen. Onko näin, että kaikki on sen käyneet sitten tästä porukasta? Varmaan suuri osa. No, ne on sellaisia kursseja, että niitä järjestetään niin kuin vaihtuvin vuosin, että kuten tämäkin kurssi, että ei järjestetä joka vuosi, vaan aina silloin tällä. Okei. Mä oon itse sen käynyt 3 vuotta sitten ja me ei osallistuttu tuohon projektiin, mutta meillä oli kuitenkin jokin projekti, johon mekin osallistuttiin, oltiin mukana ja mitä työstettiin. Mä itse asiassa silloin olin just siellä Ylä-Savon musiikkiopistossa, niin mä tein projektin, jossa me selvitettiin aikuisten musiikkiharrastusta ja mitenkä se meni. Lähinnä sitä, että minkä takia aikuiset lopettaa harrastuksia ja mikä saa ne palaamaan harrastukseen. Mut se oli vaan se meidän porukan projekti. Mä en muista, mitä projekteja muut teki. Ja se oli tosiaan 2 vuotta sitten silloin järjestettiin se. Ja joo. Okei. Se oli vähän aikuismusiikkikasvatuksen kanssa ristiin, että muista en tiedä kurssille osallistujista, että onko ne milloin käynyt tai mitä näitä kursseja käynyt, mutta ei ole kaikki käynyt täsmälleen samaa kurssia, mutta Okei. päälinjat on samat aina. Hyvä tietää, kiitos. Tämä oli tarpeellinen täydennys, niin sitten ei tule sitten liikaa päällekkäisyyttä, että ehkä voimme keskittyä sitten enemmän tuohon mielenterveyteen ja musiikin siihen terapeuttiseen puoleen sitten. Ja tervetuloa Teresalle mukaan. Liityit mukaan siellä vähän myöhemmin. No, kiitos, mä tulin vähän kuunteluoppilaaksi. No niin, kiva. Elikkä käydään nyt nämä kurssin tavoitteet. Nämä on siis teidän OPSista ja koitan tämän oman opetukseni sen mukaisesti sitten niin kuin myöskin suunnitella tai olen suunnitellut. Ja eli tästä erilaisuuden tunnistamisesta ja miten sitä opetusta voisi yksilöllistää ja niin kuin modata sen mukaan, että minkälaisia oppilaita siellä tunnilla on. Ja opettajan oma taitohan tässä on nyt keskiössä ja sen takia meillä onkin se tutustuminen siihen johonkin harjoittelukohteeseen ihan sillä, että koska se teoriassa asioita on aina helppoa käydä läpi, mutta sitten se omakohtainen kokemus kuitenkin palvelee sitä lopputulosta kaikista parhaiten. Ja nämä on tietysti aika isot tavoitteet yhdelle kurssille, jos ajatellaan, että osataan soveltaa tietoa jokaisen yksilön kohdalla. Että tämähän tulee mun mielestä oikeastaan sitten siellä työelämässä niin kuin realisoituu lopullisesti, mutta annan teille siihen eväitä. Ja. Sitten sisällöstä, että meillä on nämä luennot. Meillä on 7 kertaa noiden aiheiden tiimoilta, jota tuossa esittelin alussa. Ja sitten meillä on myös
kirjallisuutta. Mä on sinne Moodleen on laitettu semmoinen 2 artikkelia, jota me käsitellään yhdessä täällä osittain. Ja sitten tässä tulee luennoillakin joitakin lukuvinkkejä tai lähteitä, että ihan sitten teidän omasta kiinnostuksesta niin voitte tutustua niihin, jos kiinnostaa, mutta ne ei ole niin kuin pakollisia. Ja me sitten tehdään tämmöistä pienryhmätyöskentelyä täälläkin luentojen aikana. Ja sitten on oma osaamisen reflektointia, mikä sitten tapahtuu sen oppimispäiväkirjan mukaan. Ja se, että tämän saa hyväksytyksi, niin sitten on osallistunut aktiivisesti tähän kurssin toimintaan ja tehnyt tehtävät ja reflektoinut sitä omaa osaamistaan. Ja tässä on nämä kirjallisuudet, mitkä löytyy sieltä Moodlesta, johon annan sitten aina lukutehtäviä matkan varrella. Ja tämä opetusharjoittelu, Mari laittoikin teille jo etukäteen siitä vähän tietoa, että tämä kuuluu tähän kurssiin ja tähän kuuluu siis 5 kertaa observointia tai osallistumista sen mukaan, kun vaan voi ja pystyy siellä tekemään, niin valitsemassaan kohteessa. Eli on sulla mahdottomuus löytää kaikille teille yhteisiä aikoja ja paikkoja, niin siksi tämä jää teidän itsenne vastuulle hoitaa tämä paikka. Ja sitten käydään nämä kohteet silloin 4.4. luennolla. Ja tuossa aikaisemmin sanoinkin Anu-Marialle siitä, että me voitaisiin, jos te haluatte jotain palautetta tai ohjausta siihen, että mitä siellä harjoittelussa teette, niin sitä todellakin mielelläni annan. Eli mulle voi sitten laittaa sähköpostilla vaikka kysymyksiä tai ideoita, että voin kommentoida niitä ideoita ja näin. Ja sitten olisi tarkoitus, että opiskelija kirjaa ylös niitä havaintoja sieltä, omia kokemuksiaan tai mitä näkee siellä tapahtuvan. Ja sitten samalla niin kuin reflektoi sitä sinne oppimispäiväkirjaan ja niitä ajatuksia, mitä siellä herää. Eli sitten voi niin kuin vaikka liitteeksi laittaa sitten ne harjoitukset tai jos on tehnyt jopa tuntisuunnitelman tai näin, mutta mä nyt en sitä vaadi tässä, mutta siis että kaikki mikä niin kuin tukee sitä ja täydentää sitä oppimispäiväkirjaa, niin sehän helpottaa muakin ymmärtämään, että mitä siellä on tapahtunut, mitä tarkemmin sen kuvauksen tekee. Niin. Ja nämä käydään sitten 4.4. läpi, että siihen mennessä jokaisella tulisi sitten olla tämä paikka. Onko tähän liittyen kysymyksiä? Jos ei, niin mennäänpä eteenpäin. Ja sitten tämä oppimispäiväkirja. Eli mä en tiedä, kuinka hirveästi te olette joutunut jo näitä kirjoittamaan ja minkälainen suhde teillä on tähän, mutta mä ajattelisin, että jos te voisitte ajatella tämän semmoisen niin kuin oman ammatillisen kehittymisen niin kuin tukivälineenä tässä, että kannustan kirjoittamaan tässäkin jo. Sitten me tehdään tässä semmoisia pieniä tehtäviä tässä luennon aikana, niin kirjoittamaan niitä ajatuksia jo ylös siihen, että aukaisee itselleen semmoisen tiedoston. Tykkääkö kirjoittaa ensin käsin? Mä oon tämmöinen old school, että mä kirjoitan aina käsin ensin ja niin kuin jotakin ajatuksia ylös ja sitten vasta niin kuin, Wordille tai näin. Mutta tärkeintä, että niin kuin niitä mieleen nousseita kysymyksiä ja ajatuksia sitten kirjaa ylös silloin, kun ne mielen päälle tulee. Eli näistä luennoista kirjaan niitä ajatuksia ylös. Laitan Moodleen sitten aina nämä slaidit, niin sitten muistuu mieleen, että mitä täällä on käsitelty. Sitten siltä harjoittelusta. Ja sitten kun luet niitä artikkeleita
tai niitä pätkiä, mitä sieltä artikkeleista annan tehtäväksi, niin sitten niitäkin ajatuksia ja kysymyksiä voi sinne niin kuin kirjata ylös. Ja en arvioi suomen kielen taitoa tai kielioppia, eli ei tarvitse sitä jännittää, että pitääkö kerralla tulla jotakin täydellistä tekstiä. Tämä on sinulle työkalu. Ja mulle riittää se, että mä näen, että sä oot sitä kirjoittamista tehnyt. Ja siihen voi sitten lisätä tarvittaessa kuvia tai sitten lehtijuttuja, jos tulee vastaan, tai somessa tulee vastaan joku juttu, joka liittyy tähän kurssiin tai mitä sä oot miettimässä just. Tai sieltähän harjoittelusta ei varmaan saa laittaa kuvia, jos on lapsia kyseessä tai muuten, mutta siis kyllä te tiedätte. Sitä voi niin kuin täydentää sitä oppimispäivää kirjaa sitten sen mukaisesti. Nyt en muista enää ihan tarkasti, että mitä me Marin kanssa sovittiin sille palautuspäivämäärälle, mutta tämä kurssihan loppuu meillä toukokuun alusta. Minusta siitä oli vielä ehkä 2 viikkoa aikaa palauttaa se. Mutta mä tarkennan sen vielä. Mutta nyt tässä vaiheessa mä voisin tehdä niin, että meille on tullut sinne Teresa ja Taavi mukaan, niin kerrotteko lyhyesti teidän pääinstrumentit ja teidän niin kuin tämmöiset, mistä olette tullut tähän kurssille? Ja tuossa Anun ja Rikun kanssa käytiinkin se tuossa aikaisemmin läpi. No mä voisin aloittaa. Eli mä oon Taavi Valvirta, ensimmäisen vuosikurssiopiskelija, musiikin teoria ja pedagogiikkaa laaja-alasta. Pääinstrumentti on piano. Ja joo, eipä tässä muuta. Okei, tervetuloa. Kiitos. Sitten oli Teresa. Teresa ei taida olla nyt kuulolla, mutta otetaan hänestä kiinni sitten vähän myöhemmin. Mutta joo, nyt mä ajattelin semmoista, että kuten näitte ehkä tuon mun slaidin, niin mä haluaisin esittää teille kysymyksen. Eli millainen oppija on erilainen? Tai mitä sulle tästä tulee mieleen? Tämä on ihan keskeinen käsite meidän tässä kurssin nimessäkin. Ja mä ajattelen, että mä olisin jakanut teidät huoneisiin keskustelemaan tästä, mutta koska meillä on niin tiivis porukka jo nyt, niin mä voisin tehdä niin, että mä annan teidän hetken keskustella tässä keskenään. Mä haluan, että te keskustelette ilman, että mä oon kuulolla. Siis tämä oli tämä ajatus lähinnä, että ette häiriinny minun läsnäolosta. Niin te voisitte ehkä nyt sillä tavalla keskenään keskustella. Ja oikeastaan haluaisin vielä yhden kysymyksen siihen lisää, että ensin voisitte toisille kertoa, millainen oppija sinä olet. Eli miten sinä opit. Ja sitten se, että no kuka on sitten erilainen oppija. Eli tämmöisiä teemoja toivoisin nyt teidän keskustelevan. Ja te voitte niitä asioita kirjata vähän ylös. Mä teen nyt niin, että mä itseni laitan tästä pois ja laitan äänet pois, että mä en kuule, mitä te juttelette. Niin olisiko vaikka vartti, eli 25 vaille, jos nyt on 19 yli mun näyttää toi kello, niin mä aukaisen mikin täältä sitten tuossa 25 vaille, niin käytte läpi millaisia oppijoita te olette ja sitten, että kuka on sitten erilainen. Jatketaan tästä sitten 25 vaille. Jaha.
Pasuunan kiillotusprojekti. Ruudun ääressä ei osaa keskittyä niin kuin vain ja ainoastaan opetukseen. Pakko saada jotain tehdä. Niin pasuunan kiillotusta. No, mutta toihan kertoo jo, minkälainen oppija sä olet. Se kertoo jotain jo. Itse on täällä tsembalon ääressä. Joo, mutta siis millainen oppija minä olen? Niin, miten sen nyt sanoisi? Mä tykkään kuunnella asioita. Mä tykkään ihan mielettömästi oppia kuuntelemalla asioita. Se on se tapa, miten mä lukiossa pärjäsin. Mä kuuntelin ja tein sen, mitä piti tehdä. Ja se riitti siihen oppimiseen. Nykyään mä opin sillä, että niin kuin mulla oppimisessa on merkityksellistä, tai oppimisessa on tärkeää se, että mä tiedän, että miksi se on mulle tärkeää, mikä on mulle merkityksellistä siinä asiassa. Ja jos mä en löydä sitä merkityksellisyyttä, niin mun on tosi vaikea opetella sitä. Lukemalla, mä tykkään lukea, mutta mä en malttaisi lukea. Siksi kuuntelu on ihan hirveän kiva asia. Muita oppimistapoja videomateriaali tärsyttää aivan suunnattomasti. En halua opetella videolta yhtään mitään sen takia, koska se tapa, miten ne opettaa, niin ei ole mun mielestä jotenkin luonnollinen. Mä en tykkää sitä. Tällainen oppija minä olen. Näin niin kuin pikavauhtia, mitä osaan niin suoraan sanoa. Joo. Kyllä mäkin niin kuin huomaan sen, että se tekeminen siis yhdessä oleminen, kuunteleminen, näkeminen, kokeminen, että se on niin kuin, se oppiminen on aina helpompaa, jos sitä saa tehdä. Että jos on vaan pelkästään jotain lukemista vaikka, niin aina vaan saa palata takaisin, että mitä mä nyt luinkaan. Joo, vähän sama juttu. Mitäs Taavi sanoo? Joo, mulle on myös kuunteleminen on tärkeää, mutta ja myös toi oman merkityksellisyyden löytäminen siitä materiaalista, niin kuin Riku sanoi, ja sitten kans mulle on tärkeää interaktiivisuus. Se on mun mielestä tosi tärkeää, että saa siihen opettajaan yhteyden, tai että se opetus olisi pääsääntöisesti sellaista. Niin se auttaa mua henkilökohtaisesti paljon, ja on myös visuaalinen oppija, että opin niinku just kaikista näytettävistä asioista ehkä sitten helpommin. Johtuuko se tästä meidän musiikkitaustasta tai jostain tämmöisestä, tai ollaanko me sen takia tällä alalla, että me opitaan sillain niin kuin kuulemalla ja näkemällä helpommin? Niin, voi olla. En ole miettinyt asiaa. Ehkä me ollaan ajauduttu tälle alalle vähän senkin takia sit osittain. Mikä se oli erilainen oppija? Kuka on erilainen oppija? Millainen on erilainen oppija? Mielestäni kaikki on erilaisia oppijoita, mutta oppimisessa on tietyt lainalaisuudet. Esimerkiksi se, että sanotaan, että ihminen on auditiivinen tyyppi, visuaalinen tyyppi, kinesteettinen tyyppi, taktiilinen tyyppi, mitä nämä nyt on, se on ihan täyttä puppua. Ei pidä paikkaansa. Mitä kokonaisvaltaisempi oppimisprosessi on, mitä enemmän se käsittelee useita niin kuin tiedostamisen tapoja, niin sen enemmän sitä opitaan, joten klisee kaikkia erilaisia oppijoita sen takia, koska jokainen joutuu oman päänsä sisällä rakentamaan ne asiat sillä tavalla kuin ne menee. Mikä mua kiinnostaa tämän kurssin osalta on se, että millainen on sitten ne erityisoppijat, ne joilla nämä niin kuin perinteiset mallit ei toimi. Tai perinteiset mallit. Viimeksi kun mä olin resonaariesittelyä kuuntelin, niin kaikki ne keinot, mitä ne käyttää niihin siinä opetuksessa, niin kaikki ne keinothan on aivan superoppimistapoja niin sanotusti tavalliselle ihmiselle. Niin kuin, tyydytäänkö me niin kuin, tyypilliset oppijat vaan niin kuin oppimaan laiskalla tavalla, koska me voitaisiin oppia myös tehokkaammalla tavalla.
En tiedä. Niin, Se oli mun ajatus tästä. Kuka on erilainen oppija, kaikki on erilaisia, mutta ne erityiset oppijat on se, mikä mua just tämän kurssin osalta erityisesti kiinnostaa. niin. Mä kirjoitin tuonne chattiin, että kaikki on erilaisia oppijoita, mutta jos me kirjataan sinne jonnekin jotakin. Ehkä. Mä oon myös valmis sanoa nämä asiat uudestaan. Niin. Et, Piti vaan kirjoittaa jotain, niin mä kirjoitan vaikka. niin. Joo, mulla on ne paperia tässä vieressä, että Joo. mä itselle kirjaan sinne kaikkia oleellisia. Joo. Mikäs Taavin on teidän ajatukset on, millainen on erilainen oppija? Tässä oli mun litania, mun saarna. Mm. No, niin nyt kun mainitsit erityiset oppijat ja erilaiset oppijat, niin enpäs osannut odottaa mutta niin, erilainen oppija. On kyllä siinä samaa mieltä, että kaikkihan on erilaisia oppijia ja ei siihen niin kuin voi sanoa mitään muuta. Mutta joo, nimenomaan noi erityiset oppijat kiinnostaa itseäkin. Joo. Niin se on hirveän hankalaa jotenkin, niin kuin, miten se nyt sanoisi, sanoa, että kuka on semmoinen, no ihan kaikissa asioissa, ei pelkästään oppimisessa, on hirveän hankala sanoa, että kuka on normaali, että mikä on se normaali, että mikä menee sitten sen normaalin rajan niin kuin ulkopuolelle, Niin. koska erityiset tai erilaiset oppijat tai mitkä vaan, niin sehän tarkoittaa sitä, että se menisi tavallaan sen normaalin ulkopuolelle. Mutta No, siinä normaalin ulkopuolella niin omakohtainen kokemus lukihäiriö. Mulla on keskivaikea lukihäiriö lukiossa diagnosoitu. Ja mä tiedän, miten se vaikuttaa mun oppimiseen. Tai siis niin kun mulla suomen kielen käsittely. Mulla esimerkiksi kaksoiskonsonantit on työläitä. Mulla yhdyssanat on ihan täyttä hebreaa. Yhdyssanat on sellainen asia, että niin kun kaikki ne säännöt, miten yhdyssanat toimii, millä tavalla niitä voisi rakentaa, niin mulla ei ole väliä. Mä ymmärrän ihan hyvin, että niin kun oli ne kirjoitettuna yhteen tai erikseen, mä ymmärrän ne ihan ok. Pilkkusäännöt, ne on sääntöjä. Ne pystyy opettelemaan, mutta mä en ymmärrä miksi. Mä en ymmärrä, miksi pilkku laitetaan mihinkäkin kohtaan. Ja ne on sellaiset, niin kuin, miten se nyt sanoisi, tyypillisimmät mun oppimisen vaikeudet, mitkä vaikeuttaa, mistä mä tiedän, että mä en ole normaali oppija. Minkälaisia oppijoita meiltä löytyy täältä? Mä kirjoitin, että kaikki on erilaisia. Se kyllä tyhjentää hyvin vastauksen. Ei tuonne nyt muuta kirjoitusta tullut tuohon chattiin, mä kirjoitin sen. Mutta niin. No miten te opitte? Niin, sano vaan Riku. No mulla itsellä, mä tykkään kuunnella. Mä tykkään kuunnella tosi paljon, että se on se tapa, miten mä lukioissa pärjäsin, oli se, että mä aina oppitunnit kuuntelin nimenomaan melko tarkkaan, mitä siellä sanottiin, ja sen jälkeen tein sen, mitä piti. Niin kuin tein läksyt, toistin sen asian sen jälkeen. Että se on se asia, millä tavalla mä tykkään oppia. Yksi tapa. Videomateriaalista sitten taas vastapainoksi en tykkää pätkääkään. Videot on mun mielestä aivan idioottimainen, niin kuin aivan kamala niin kuin oppimisfoorumi. Haluatko perustella? Mulla ei ole siihen ihan hirveän hyviä perusteita. Siis se on se, että mun mielestä ne tuntuu epäluonnolliselta. Mun mielestä videomateriaali, se millä tavalla ne on käsikirjoitettu, se millä tavalla niitä luodaan, niin tarvii olla ihan hirveän hyvälaatuinen, että se on kiinnostava. Ihmisen kanssa kohtaamisessa se kommunikaatio, kun se on todellisesti tai edes näennäisesti kahdenvälistä, niin se on hienoa ja se toimii kivasti. Ja videoissa, kun sitten sitä yritetään feikata, niin se on ihan kamalaa. Mä oon yhden oppimateriaalin tehnyt videoilla niin kuin opetusharjoitteluun liittyen. Myöskin
tiedän, mitä se voi olla, mitä siinä voi hakea, mitä voi ajatuksia olla, mutta en tykkää siitä. Lukemisesta tykkään, lukeminen mulla on vähän hidasta, ja sitten mä en tällä hetkellä tässä elämänvaiheessa malta oikein rauhoittua lukemaan niin paljon kuin ehkä haluaisi, ehkä osaisi. Plus se on hidasta. Niin mutta se on myös, se lukemisen hitaus on yksi asia, mikä siinä on kivaa. Ja sitten yksi, mitä mä tuossa sanoin, on se, että tekemällä. Se, että itse tekee, itse kokeilee, itse hakkaa päätään seinään niin pitkään, kunnes löytyy oikea ratkaisu. Niin se on sellainen tapa, mistä mä kanssa tykkään. Joo, nämä oli niitä. Niin ja se, mikä sanoin vielä, se merkityksellisyys. Eli jos mä en löydä asiasta merkityksellisyyttä itsellä, miksi se on mulle tärkeää, mun on tosi vaikea oppia sitä. Sen sijaan, jos se tulee niin kuin ilmi mulle, niin ihan hirveän helppoa sen eteen tekee työtä, vaikka niin kuin, sen eteen ei tarvitse tehdä työtä. Niin jos se oma merkityksellisyys on oppimisessa mulle iso asia. Kiitos. Tässä tuli tosi hyviä pointteja ja selkeästi sulla tuo kuuloaisti on semmoinen, mä mietin heti, että en tiedä kuunteletko sitten äänikirjoja esimerkiksi, mitkä nyt monet pelastaa siltä lukemisen hitaudelta. Mulla meni viime syksyyn asti, että annoin periksi sitten äänikirjoille, että tähän asti on niin kuin old school kirjoja lukenut, koska mulle just se hitaus, nimenomaan se, että mun hidas ajatteluni pysyy perässä ja mä ei niin kuin sisäistää se asia, niin just se hypistellä kirjaa, käännellä sivuja takaisin, mikä se olikaan se paikka, missä tuohon vähän viitattiin aikaisemmin. Kaikki tämmöinen niin kuin on mulle hyödyllistä. Mutta nyt kun mä oon päässyt siihen äänikirjojen maailmaan, niin en mä oikein jaksa enää lukea. Sitten kun työssä lukee sitten vielä niin paljon, niin mä en tiedä, onko mä nyt ihan menetetty. No mä radio-ohjelmia, siis niin kuin Yle Ykköstä ja käytännössä Yle Areenassa olevat fiksut radio-ohjelmat, viimeisimpänä Tiede Ykkönen ja Kalle Haatanen on sellaiset, mitkä paljon kuuntelen sen takia, koska mä oon aika paljon ratissa. Et mulla viikossa tulee auton ratissa oltua 7 tuntia. Sitä aikaa tulee aika paljon, niin sitten sen mieluummin täyttää niin kuin puolifiksuilla ajatuksilla kuin kuuntelemalla radio-ohjelmia, niin kuin ihan perusradiota tai edes musiikkia. Kyllä sitä nyt välillä musiikkiakin. Jatsia nyt viimeisimmäksi on koittanut autossa opiskella, pistää jazzmusiikkia soimaan. Kuuntelu on meille kuuleville se on hyvä tapa oppia ja varmaan tässä musiikissakin, en tiedä päteekö sulla nämä samat oppimisen keinot myös musiikkiin, eli se, että kuulo on siinä mielessä, itsekin tunnistan tuon kuulemisen, että oppii hyvin sitä kautta, mutta mä en tiedä, onko mä sen klasaritaustani vanki ja ehkä jollakin tavalla, että minusta tuntuu se, että tuo tekemällä, eli se, että mun pitää itse tehdä se, niin kuin me tiedetään, että kun soitinta opiskellaan, niin sitä ei voi opiskella ilman, että sä teet sitä, mutta se, että mulle oli tärkeää silloin se nuotista lukeminen, siis mulle oli tärkeä, se yhdistyi siihen soittamiseen. Mutta mähän kadotin sitä kautta, tai siis ennen kuin vasta aikuisena on oppinut sitä kuuntelua sitten. Eli kun mä luovun siitä visuaalisuudesta, eli että mä oon kiinni niissä nuoteissa, niin silloinhan mä alan kuunnella. Okei, mitä muut? Nyt mä itse nostin käden tuolla, se lower hand. Niin sittenhän sitä alkaa kuunnella, kun ei keskity siihen, että tuleeko tuo pikkurillin paino nyt oikealla tavalla tuohon pianoon, kun tuossa nuotissa on tommonen. Eli tässäkin me ollaan erilaisia, eli että kuka oppii sitten just kuuntelemalla, ja kuka haluaa pysyä siinä nuotissa kiinni, ja kuka haluaa varmistaa uudelleen ja uudelleen. Mutta se yksi pointti, mitä sä tuossa sanoit, oli hyvä, että on merkityksellisyys. Ja siinähän meidän opettajan taito tulee kehiin sitten. Eli miten me saadaan siitä, mitä me opetetaan, merkityksellistä
oppilaalle. Sehän on meidän tehtävä. Ei kaikilla ole luontaisesti motivaatiota. Toki taiteen perusopetuksessa voi olla. Sinne ne haluaa tulla todennäköisesti, jos ei ole vanhemmat pakottanut. Mutta koulumusiikin opetuksessa tilanne on se, että ne on pakosta siellä, niitä on pakko olla siellä, jolloin opettajan täytyy niin kuin itse pystyä motivoimaan ne ja löytämään tai antamaan se merkityksellisyys oppilaille itselleen. Ja sehän on se opettajan taito myös. Oli sitten se oppilaan tausta tai ne kyvyt tai taidot mitkä tahansa. Mitäs muut? Minkälaisia oppijoita täällä on muuten? Mä voisin jatkaa mulla on toi ihan sama mitä Riku sanoi tuosta merkityksellisyydestä, että se on kans yksi, jonka kanssa kamppailen, että jos ei löydy merkitystä, niin kuin henkilökohtaista merkitystä, niin on tosi vaikea sitä sitten ryhtyä opiskelemaan. No, toiset asiat mulle on interaktiivisuus on tosi tärkeää, että on hyvässä yhteydessä opiskelijat ja opettaja, ja että sitä vaikutusta olisi niin kuin koko ajan ainakin jollain tasolla. Ja tosiaan ei tullut nyt äsken sanottu, kun puhuttiin keskenämme, mutta siis kaiken sanoisin, että niin kuin monipuolisesti niin kuin käyttäen näitä eri, niin kuin, että on just visuaalista, sitten on niin kuin kuuntelua ja mä en tiedä miksi näitä kutsutaan, mutta juurikin, että olisi monipuolisia opetustapoja niin kuin samassa, missä niin kuin auttaa luomaan sitä kokonaisuutta, ainakin mun päässä. Kyllä, ja tuo on hirmu hyvä pointti, mitä sanoit, koska sillä tavallahan tulee myös huomaamatta toistoja, koska mehän ei opita mitään, jos me ei toisteta asioita. Siis harva meistä oppii mitään toistamatta, ja musiikissa se on erityisen tärkeä instrumentissa. Niin tuo, että sitä tulee niitä oppimisen tapoja tavallaan eri kanavia kautta, eri keinoja hyödyntäen, niin sillä tavalla siis niitä toistojakin tulee huomaamatta. Jep. Joo, tuo toisto olikin yksi, josta mun piti mainita, mutta se tuleekin hyvin tässä. No mutta sä sen oikeastaan tuossa monipuolisuudessa jo toit jollain tavalla esille. No saanko kysyä sellaisen kysymyksen, miten sä haet sitä merkityksellisyyttä, jos itse olet niin kuin oppijana ja sulla on vaikea löytää sitä? Niin, ja siinä on yksi kysymys, johon en ole vielä löytänyt täysin vastausta. Että ehkä se enemmän tulee sitten vaan niin kuin just sen toiston kautta, että alussa on tietysti hankalempaa, mutta sitten kun niitä alkaa sisäistää sitten niitä opittuja asioita, niin kyllä se merkityskin siinä omalla osalla ainakin kasvaa siinä yhteydessä. Ja tuo, että sanoit, että alussa hankalaa, niin monellahan voi olla niin kuin tavallaan helppo, kun joku on hankalaa, niin eihän se ole kivaa. Siis sehän on ihan fakta, että eihän se ole kivaa, kun on hankalaa. Mutta siinä on taas opettajan taito tulee, että antaa tarpeeksi pienen tehtävän. Että vaikka nyt 1 tunnin aikana tai 1 viikon aikana se oppilas pystyy sen hankaluuden ylittämään ja saamaan sen onnistumisen kokemuksen, niin sittenhän siihen jää koukkuun. Tai moni meistä jää koukkuun. Sitten jes, mä osasin tuon, eikä niin kuin tavallaan liian isoja kokonaisuuksia kerralla anna niin kuin, oppivaksi, opetettavaksi. Loppu suomen kieli. Mutta siis, että ei liian isoja kokonaisuuksia kerran, vaan pikkusteppejä, jotka on mahdollista saavuttaa. Niin silloin siinä pysyy myös se, niin kuin se motivaatio yllä, että tämä on mahdollista minulle. Kyllä. Joo. Ja tuosta tykkäsin, että nostit esille tuon interaktiivisuuden, tuon hyvän suhteen, että varsinkin jotenkin musiikissa, missä me jotenkin ilmaistaan itteemme tosi paljon ja annetaan itsestämme. Mehän niin kuin tavallaan ilmaistaan itseämme, kun me soitetaan tai me lauletaan.
niin tavallaan ei enää ehkä mene se 80-luvulla itse saamani niin kuin opetus, missä sitten niin kuin se kritiikki edellä mennään koko ajan, vaan että nyt niin kuin se on tärkeää myöskin se, että se oppilaan ja opettajan välillä on se semmoinen hyvä suhde. Ei tarvitse olla kaverisuhde, mutta siis se, että se opettaja niin kuin pyrkii ymmärtämään sitä oppilaan lähtökohtaa. Ja Kyllä. aina ei ole hyvä päivä kummallakaan, mutta siis se, että opettaja voi tulla vastaan sitten, jos on huono päivä oppilaalla. Ehdottomasti. Mitäs muita? No me tuossa todettiin, että itse asiassa meillä on varmaan aika samantyyliset oppimistavat kaikilla, että sitten mä mietin sitä, että ollaankohan me niinku tällä alalla vähän niinku sen takiakin. No niin, sekin on hyvä huomio. Tietyn tyyppiset on sitten niin kuin profiloitunut tähän. Niin. Että kyllähän se, niinku se tekeminen, kokeminen, kuuleminen, näkeminen, kaikki semmoinen se on paljon helpompaa se oppiminen, entä sitten suoraan kirjasta luettuna tai jotenkin. Ja mehän opitaan taitoa. Siis mehän ollaan taide- ja taitoaineita. Eli sehän tulee sen kokemuksellisuuden, se yhdessä tekemisen ja sellaisen kehollisten kokemusten kautta. Se, että se herättää meissä tunteita, sekin on tärkeä. Joo, mutta kyllä niin kuin itse nyt kun olen nyt TAMKissa ollut, niin, tai nyt mä oon toista vuotta jo, niin huomaa sen, että kuinka paljon sitä motivaatiota on enemmän tehdä noita asioita, kun on tavallaan se tavoite paljon selkeämpi itsellä, että minkä takia tätä tehdään. Joo, tuo on hyvä pointti, että monestihan ainakin itse syyllistyin koulussa opettajana ja ehkä yliopistossakin vielä syyllistyn, että minä luon ne tavoitteet. Että se oppilas, ne ei ole oppilaan tavoitteita, vaan ne on minun tavoitteita. Ja se ajattelee vaikka musiikkiopistossa, niin siellä on se opetussuunnitelma, minkä mukaan pitää mennä, mitä pitää tänä vuonna ehtiä tehdä, mitä pitää seuraavana vuonna ehtiä tehdä, jotta päästään siihen ja siihen ja siihen pisteeseen. Mutta onko se oppilaan tavoite? Se? Niin. Onneksi tuo uusi opetussuunnitelma on kyllä nyt niin kuin mennyt siihen suuntaan, että se on enemmän sitä oppilaan tavoitetta, entä se koulun tavoitetta. Kyllä. Ja niistä voi vielä sitten niin kuin pienemmissä mittakaavoissa vaikka oppitunnille antaa joku tavoite. Tai se on totta. Tälle kuulle. Mitä me maaliskuussa, mihin me pyritään? Että tässäkin se, että tuossa mitä Taavin kommentoi, että tarpeeksi pieniä steppejä eteenpäin. Että ei aina tarvitse kurottaa, koska monelle lapselle varsinkin se voi olla, niin kuin, ei voi ymmärtää, että kuinka kaukana se on se päämäärä. Mutta kun niistä tekee tarpeeksi lyhyitä niistä ajanjaksoista, niin sitten se on myös hahmotettavissa. Joo. Mutta on esimerkiksi, niin kuin, jos nyt miettii vaikka musiikkiopiston syventäviä opintoja tällä hetkellä, niin nehän on ihan täysin, tehdään sen oppilaan niin kuin, tavoitteiden mukaan se, että minkälainen se on se syventävien opintojen niin kuin lopputyö, vai miksi sitä nyt voisi sanoa missäkin. Vähän eri nimellä varmaan nimitetään. Mutta se on hyvä, että tähän on niin kuin tavallaan herätty ja ehkä se on ollutkin niin kuin vähän pakkokin, tämä aika muuttuu. Eli ei voi enää jostain täysin ylhäältä koko ajan säädellä ja niin kuin laittaa kaikki samasta muotista menemään, vaan että se yksilöllistäminen ja sitten niiden henkilökohtaisten tavoitteiden niin kuin artikulointi ja tämmöiset nyt alkaa olla sitten yhä enemmän. Niin ja mun mielestä sekin on tärkeää, että opettajakin ymmärtää sen, että eri oppilaille eri asiat on niin kuin tärkeämpiä tavallaan sille, että ei kaikkeen ei tarvitse saada sitä 5 tai 10 niistä kursseista. Joillekin riittää se, että sitä pääsee läpi. Kyllä. Että se on niin kuin, jonkun tavoite voi olla se, että mä pääsen tästä läpi, että sitten mä saan etenemään muut asiat ja pääsen sitten
joissakin muissakin asioissa sitten etenemään. Kyllä. Joo. Olikos vielä muita kommentteja liittyen niin, mitä te keskustelitte erilaisista oppijoista? Tuossa oli tuo kiteyttävä kommentti, että kaikki on erilaisia oppijoita, mutta jos ajatellaan, että siis mä en ehkä tykkää tästä kurssin nimestä, siis minusta se voisi paremmin olla joku, että moninaiset oppijat tai siis sillä tavalla, että meitä on monenlaisia, niin kuin just, että kaikilla meillä ne omat vinkkeemme ovat, toisilla ne on näkyvämpiä ja toisilla sitten enemmän piilossa, että tavallaan se meidän yksilöllisyys tulee ilmi siinä musiikin oppimisessakin ja se on hieno juttu se, mutta yhä enemmän opettajalta nimenomaan vaaditaan sitä, että pystyy sitten ne kaikki huomioon ottamaan. Jees, no mutta tätä erilaisuuden tai moninaisuuden kenttää tässä raavitaan. Miten teillä on, haluatteko pitää taukoa? Mikä teillä yleensä on siis näiden, kun teillä on 2 tuntia nämä luennot, niin onko teillä jotain taukoja yleensä tässä vai vetääkö putkeen? Joku ainakin lyhkäinen on yleensä. Joo. No nyt meillä on ollut niin kuin tunti, niin olisiko nyt semmoinen pikku jalottelutauko? Sopii. Paljonko hyvin. tarvitte? 50. 50 on varmaan ihan hyvä. Jotain sellaista. Eli sanokaa kello. Olisiko se sitten 7,5 minuuttia. 7,5 minuuttia? 7,5 kuulostaa tosi hyvältä. Okei. Se on vähän niin kuin pulla orkesterissa. 11-13-vuotiaiden orkesteri käytännössä, niin siellä on neuvottelut taukojen pituudesta. Tauko kestää 10 minuuttia, jokainen tauolta myöhästymisminuutti lyhentää ensi viikon taukoa. Niin, just tätä samaa neuvottelua, että annetaan vapaat kädet ja saadaan itse päättää. No sovitaan, että viimeistään 55 ollaan tässä, niin nähdään sitten. Sopii hyvin. Niin, selvä. Joo. Moi.
sen verran sanon, että tosiaan tässä asuna kiillottelen, kun ruudun ääressä opiskelussa on just se, että kun ei ole läsnä, niin ei osaa olla paikallaan, pakko saada jotain tehdä, niin tämä toivottavasti ei häiritse liikaa. Niin Ei häirihe ollenkaan. Siis, tunnistan tyypin siis siinä mielessä, että joskus on helpompi kuunnella sitten, kun voi samalla puuhastella jotakin muuta. Niin tämä on oikein hyvä. Itse taas, jos mä olen luennolla, niin mähän tykkään piirtää. Ja mun tytär on ihan samanlainen ja sitten se oli ihan kauheata, kun hänen ei annettu piirtää sitten koulussa silloin, mutta ihan rauhassa. Anna mennä vaan. Joo, ja se tässä on kummallista, että kun lähiopetuksessa ei kaipaa pätkääkään tällaista. Toki kynä pyörittelee sormissa tai jotain sellaista, mutta ruudun ääressä kun on, niin ruudun ääressä niin ei malta istua. Et pakko on jotain saada aina, mikä on, niin kuin, ärsyttää itseäkin, mutta ei se mitään. No ei, äläpäs nyt, ei se mun ehkä. No niin, hyvä. Mutta joo, mä ajattelin, että me voitaisiin nyt vähän näitä keskeisiä käsitteitä, mitä mä nyt täällä tulen sitten pyörittelemään, niin käydä. Ja tosiaan mä en tiedä kuinka tuttu teille on ylipäätään tämä erityisoppilaan status ja kolmiportainen tuki. Se nyt ei sinänsä nyt kuulu tähän meidän kurssiin, mutta tietysti se on hyvä tietää se kolmiportainen tuki, eli yleinen ja tehostettu ja sitten se erityinen tuki. Eli yleistä ja tehostettua tukea pyritään antamaan siinä yhdessä muiden kanssa ja ehkä sitten tehostetussa tuessa voidaan sitten vaikka jossakin oppiaineessa ottaa pienryhmään tai erikseen ja sitten erityisen tuen päätöksen myötä joko sitten erilliseen luokkaan kokonaan tai sitten erityiskouluun. Ja tämä käy kuumana, tämä keskustelu, varmaan tekin olette perillä tästä inkluusiokeskustelusta, ja siitähän on tavallaan tullut kirosana, mikä harmittaa sinänsä, koska se ajatushan siellä on kaunis, ja se on minun mielestä arvo, siis että miten meidän tulisi ajatella oppimisesta yhdessä, mutta monet kunnat ja koulutuksen järjestäjäthän ovat käyttäneet tätä sitten tämmöisenä säästötoimenpiteenä, eli ei olla sitten kuitenkaan annettu niitä resursseja sitten siihen opetuksen järjestämiseen niin, että kaikki saa sen tuen, mitä sitten tarvitsee. Mutta koulutuksellisessa inkluusiossa me sitten puhutaan siitä, että me sitoudutaan siihen. Ja mä uskon, että kaikki me opettajat ollaan lähtökohtaisesti ajatella niin, että ollaan valmiita opettamaan kaikenlaisia oppijoita ja erilaisista taustoista tulevia. Toki se haastaa meidän ja meidän ammatillista osaamista. Ja tavallaan just se seinä, mihinkä itse törmäsin sitten valmistumisen jälkeen, niin nimenomaan toi esille sen, että mä en ollut saanut koulutuksen aikana, oman koulutukseni aikana minkäänlaisia eväitä kohdata edes mitään erityistä tukea tarvitsevia oppilaita. Saatikka sitten, että olisi saanut jotain keinoja, että jouduin koluamaan sen niin kuin itse, sen tien. Mutta minäkin opetin siis erityiskoulussa, mikä oli siis erityiskoulu, eli sitten ne oli erillään yleisopetuksesta nämä oppilaat. Siinä oli hyvät ja huonot puolensa. Hyvä puoli oli se, että he eivät verranneet itseään koko ajan, eikä heitä käsitelty jotenkin erilaisina suhteessa niihin vertaisiin, jotka pärjäs paremmin. Mutta toisaalta sitten siihen tulee se erityisoppilaan niin kuin se leima, sitten kun sä oot erityiskoulussa, niin kyllä he niin kuin tavallaan kärsi siitä, nämä oppilaat.
musiikkiopistossa ja taiteen perusopetuksen puolella tämä ei ehkä ihan niin selkeästi tule sitten esille, koska paljon yksityisopetusta, jolloin sitten tavallaan sitä vertailua ei niin paljon tule. Toki sitten orkesterissa ja kuorossa tai sitten teoriatunnilla tai näin, niin nämä erot voi tulla esiin. Ja mua kiinnostaisi tietää, että kun te olette kuitenkin kaikki varmaan jonkin verran töitä tehneet, niin onko teille tullut vastaan sitten tällaisia siellä teoriatunnilla tai orkesterissa tai sitten siellä soittotunnilla tilanteita, jossa niin kuin jossa olette miettineet, että riittääkö mun keinot tähän opettamiseen tai onko ollut semmoisia hankalia tilanteita? No, mataliin vaskiahan tulee kaikki erityistapaukset. Okei, no niin. No niin, nyt minä opin tämän. Siis se on jotenkin, työkaveritkin sanoo mulle, että miten sulla on aina? Sulla on aina nämä kaikki. No, mihinkä tulokseen sä oot tullut, että miksi näin on? Koska kukaan täysjärkinen ihminen ei valitse tuupaa tai pasuunaa soittimeksi. Herran jestas, aivan naurettavia, painavia, ikäviä soittimia. Niin, roudataan jotain tuupaa ja sitten soittaa sillä jotain pari ääntä ja sitten lähteä pois. Joo, pyydän anteeksi välihuutelua. Ei mitään. Juuri tämä. Joo, mutta siis se vaan on jotenkin. Mä en ymmärrä, mikä se on. Ehkä se on sitäkin, että mataliin vaskiin haetaan vähemmän, siis ihmiset hakeutuu vähemmän. Se materiaali, jos näin oppilaista voi sanoa, niin on suppeampi, mistä me otetaan ne sisäiset oppilaat. Entä sitten vaikka pianoon, viuluun, jossa heillä on sitä valinnanvaraa tavallaan niin kuin enemmän. Tietenkin nythän on sitten menty siihen joissakin paikkakunnilla, että otetaan niin kuin ilmoittautumisjärjestyksessä sisään, niin sittenhän se ei taas pidä paikkaansa, mutta meillä toistaiseksi on ollut ainakin vielä pääsykokeet. Joo, kaikilla paikkakunnillahan ei tavallaan riitä hakijoita. Siis, Niin. että tämähän alkaa olla se, että mikä tietysti on niiden puolesta on hyvä, jotka ei muuten pääsisi. Mutta sitten taas tietysti voidaan olla huolissaan sitten siitä, että minkälainen musiikillinen taso meillä sitten tässä maassa sitten kehittyy, jos ajatellaan orkesteritoimintaa ja näin. Näin se on. Mutta joo, että on siis erilaisia oppijoita, kyllä hyvin erilaisia. Että mä just tuossa, kun mä kävin seuraamassa siellä Porissa Myötätuulen koulussa, joka on siis se erikoiskoulu, miten se sanotaan, onko se erikoiskoulu vai? Olisiko Erityiskoulu. Niin ihana nimi sillä, Myötätuuli. Joo, Myötätuulen koulu on sen nimi. Niin kävin seuraamassa siellä pari tuntia ja sitten vaan totesin sille opettajalle, että no, et se on mitään sen ihmeellisempää tee kuin mäkään siellä soittotunnilla, että ihan sama juttuja mä teen. Et siis mä olen ajatellut sillä tavalla, että jotenkin niin kuin mulla on sellainen visio, että siellä tehdään jotakin hirveän erilaista ja kummallista ja mistä mulla ei ole mitään hajua, jotain semmoisia asioita siellä erityiskoulussa, että ne opettajat jotenkin ne osaa tehdä jotain paljon enemmän kuin mitä mä osaan, koska mulla ei ole mitään koulutusta siihen asiaan, vaikka mulla on niitä oppilaita. Niin ei kyllä mä ihan niitä samoja juttuja teki kuin mäkin. Eli ihan vaikka tämmöinen, että kun päivä aloitetaan, kun se oli päivän ensimmäinen tunti, niin opettaja kävi niin kuin koko päivän ohjelman läpi ihan silleen pala palalta, että mitä tänään tapahtuu. Tämähän teen sitä soittotunneilla niin kuin oppilaiden kanssa, ketkä ei pysty niin kuin keskittymään, tai se keskittyminen on hyvin hankalaa, niin mä käyn ihan läpi, tai me yhdessä tehdään se, että mitä tänään tapahtuu soittotunnilla, ja piirretään se taululle, ja sitten mennään aina osainen osaselta, ja sitten kun ne osat on tehty, niin se soittotunti on loppu. Oli mitä kello tahansa sit siinä vaiheessa. Olen sopinut niin kuin vanhempien kanssa, että jos tämä tunti kestää 25 minuuttia 30 minuutin sijaan, niin se kestää sitten sen verran, että me ollaan sitten tehty ne meidän jutut, että mä en ala venyttää sitä enää. Ja kun tässä on vielä 5 minuuttia aikaa, niin tehdäänpä vielä tämmöinen.
Kyllä, mutta tuo kuulostaa siis ihan, että sinä olet osannut tehdä ihan oikein ne asiat, että lapselle, jo, niin kuin puhuttiin aikaisemmin tuosta, että miten voi olla hankalaa hahmottaa aikaa, niin kuin, että kuinka pitkä aika on vaikka ensi kevääseen tai johonkin kuukauden päähän, niin tuo, että oppitunnillakin sen palastelee. Ja oppilaalle on selkeää sitten niin kuin se, että kuinka tunti etenee. Ja mitä enemmän on sitä toiminnan ohjaukseen liittyvää ja keskittymiseen liittyvää haastetta, niin sitten se tukee sitä. Eli ei tarvitse panikoida, että mitä seuraavaksi tapahtuu, vaan ne rutiinit ja rakenteet on ne, niin kuin ne tärkeät, mitkä luo sen semmoisen turvallisen sen oppimisympäristön. Joo, ja sitten totta kai toivoo sitä, että ne rutiinit siirtyy myös sinne kotiharjoitteluun sitten myös. Monestihan sitä joudutaan kouluttamaan myös vanhempia siinä samalla sitten. Kyllä. Onko muilla kokemuksia? No, mulla ensimmäinen varsinainen opetusharjoitteluoppilas oli aikuinen, jolla oli aivan mielettömän vakava keskittymishäiriö. Mutta hän oli ihana tapaus sen takia, koska hän oli myös ihminen, jolla oli parhaat keskittymisen hallintakeinot, mitä mä oon ikinä nähnyt. Et hän oli joutunut sen kanssa taistelemaan, hän oli joutunut sen kanssa työskentelemään niin tolkuttoman paljon, että se osasi ne niin kuin käsitellä itseänsä ja niin kuin missä tahansa pystyi vetämään vaiheessa pystyi vetämään itsensä kasaan ja keräämään ihan pikkusen lisää keskittymistä tiettyyn pisteeseen asti. Ja sen tietyn pisteen se kanssa tiesi, ja siinä kohtaa kun se sanoi, että nyt on lääkkeen vaikutus loppunut ja keskittyminen loppunut, enää ei kannata tehdä mitään, niin se myös tarkoitti sitä. Okei. No mutta ihana, että hän tunnisti sen ja pystyy sanottamaan. Se aikuinen tietysti pystyy, mutta lapsi ei välttämättä pysty siihen. Joo, ja nimenomaan se, että kun oli ensimmäinen oppilas, niin kuin tällainen aikuinen, niin keskittymistä on ollut sen jälkeen ihan mielettömästi helpompi käsitellä. Et kun on nähnyt sen niin kuin ääritapauksen, joka on rakentanut itsensä niin kuin käytännössä identiteettinsä sen keskittymishäiriön ympärille, koska on ollut pakko. Niin se oli ihana tapaus. Ja sitten nyt on muitakin. Itse asiassa yllättävän paljonkin. Mulla on tällä hetkellä oppilas, joka ei puhu. Siis vastaa kyllä ei, ehkä. Yksittäisiä sanoja, niin kuin opeteltuja rutiineita. Esimerkiksi totta kai se aakkoset osaa sanoa peräkkäin. Kun nuottinimiä lähtee, niin sieltä tulee aakkoset. Mutta sitten jos sieltä kysyy mitään muuta, minkä vastaus voi olla jotain muuta kuin kyllä tai ei, niin ei tule vastausta. Onko tämä tämmöistä valikoivaa mutismia vai eiköhän niin kuin muutenkaan puhu? En tiedä. Se saattaa olla, että siellä on jotain autismin kirjoon viittaavaa taustalla. Niin kuin omanikäisilleen ja sisaruksilleen puhuu. Joo. Nähtävästi vanhemmille puhuu, mutta vieraille aikuisille. En tiedä, mikä siellä on taustalla. Luultavasti montakin asiaa tavalla tai toisella. Toivoisin, että se olisi ihan vaan sitä, että puhuu niille ihmisille, joihin luottaa ja vielä ei vaan luota minuun. Että se luottamuksen rakentaminen on siellä se iso asia. Kun hänelle esittää kysymyksen, johon odottaa vastauksen, niin leuasta näkee, että niin kuin mahdollisesti saattaisi olla jotain puhumassa, jotain haluamassa sanoa, mutta ei pysty tuottamaan sitä tekstiä. Niin, tuottamaan sitä puhetta, niin on erityistapauksia, tämä on niistä tällä hetkellä se ehkä erityisin. Ja ehkä nyt ensi kerralla, kun puhutaan autismin kirjoon liittyvistä tekijöistä, niin ehkä tullaan myöskin tähän kommunikaatioon. Eli mitä kun ei vaikka ole yhteistä kieltä, vaikka meidän äidinkieli olisikin sama, mutta tavallaan jos on tätä mutismia tai puhumattomuutta tai kyvyttömyyttä sanallisesti ilmaista itseään, niin mitä ne voi olla sitten ne kommunikaatiokeinot. Ja meillähän on musiikki. Sehän on jo lähtökohtaisesti, niin kuin, että muistan itse, kun olin pianonsoito-opettajana, niin saatoin tällaisten mykkien, vaikka en nyt sanasta hirveästi pidäkään, mutta tämmöisen puhumattomien kanssa
niin kuitenkin tehdä jotakin improvisaatioharjoituksia, siis sillä tavalla, että meillä oli niin kuin vuoropuhelu, että lähdettiin, että mä soitan ti, ja toinen vastaa sitten siihen, ja ensin harjoiteltiin niillä yhdellä, eli se kommunikaatio voi tapahtua niin kuin myöskin niin kuin non-verbaalein keinoin, mutta ymmärrän, että se voi olla niin kuin turhauttavaa sitten, kun haluaisi kuitenkin tietenkin jonkun sanasenkin joskus vaihtaa. Mutta Joo. joo. Ja tämä on jännittävä tapaus. Tämä on sellainen tapaus, josta kiva olisi keskustella pitkäänkin, mutta ehkä tänään se ei ole tarpeen. Siellä on myös, niin kuin mä luulen, että osa siitä niin kuin äänen tuottamattomuudesta on myös sitä, niin kuin, että ei halua tuottaa ääntä, lähtökohtaisesti ääntä. Sitten se heijastelee soittamiseen, jos ei tiedä täsmälleen, että nyt on soittamassa oikeaa ääntä, koska pasuunassa ei tiedä. Pasuunassa lähtökohtaisesti se, että tietää mikä äänitorvesta tulee ulos, niin en minä tiedä mistä se tulee. Tai on ajatuksia, Mutta voi olla, tiedän, että meillä on tämmöinen ihmeellinen ihmiskoe menossa tällä hetkellä, missä niin kuin meidän lapset ja nuoret, jotka voi aika huonosti, niin myöskin voi olla tämmöinen ihan virheen pelko tässä niin kuin täydellisessä maailmassa, missä kaikki on kiiltävää ja täydellistä ja puhdasta ja tämmöinen, niin sitten, että me tehdään virhe tai päästetään väärä ääni, niin voi olla, joku voi niin kuin päässänsä rakentaa sen siihen, vaikka sä oot siellä oppimassa, niin kuin tälleen opettajan näkökulmasta ajattelut, että täällähän mä opetan sua siihen. Mutta tässä voi olla ihan jotakin mielenterveyden ja tämän ajan näitä ilmiöitä, mitä nyt silleen pulpahtelee esille. Ja on virhepelko. Sen ihan suoraan pystyy sanomaan, että on sitäkin. Mutta jännittävä tapaus. Mutta joo, näitä siis käydään läpi sitten, ja minusta on ihan mahtava kuulla, kun te tuotte esille. Tämmöistä mä haluankin tämän meidän kurssin olevan, että tavallaan käydään tätä keskustelua, ja yhdessä ehkä pohditaankin niitä ratkaisuja, mitä niissä tilanteissa voisi tehdä, tai minkä sä nyt opettajana voit tehdä. Se on kuitenkin pieni aika viikossa, mitä sä näet häntä. En halua myöskään niin kuin teille paineita luoda siihen, että se on kuitenkin merkityksellinen paikka olla sen lapsen ja nuoren elämässä. Nopeasti sanon vaan, minä joskus kokeilin semmoista, kun minulla on yksi sellainen oppilas, kun mä aina kysyn oppilailta, että mitä sulle kuuluu, että mä niin kuin vähän tiedän, että missä mennään, kun sä tulet siitä ovesta sisään, että millä päällä sä olet, että minkälaisilla hansikkailla mä yritän tässä nyt kohdella. Niin sitten kun yksi oli semmoinen, kuka ei oikein sanonut koskaan mitään, niin mä pyysin, että hän soittaisi pianolla sen, miltä hänestä sillä hetkellä tuntuu. Siis hän oli baritonitorven soittaja, mutta siis niin kuin, aivan sama mitä ääniä sieltä tulee, mutta kyllähän sitä sen tunteen saa, niin kuin, jos se lyö sitä pianoa näin, niin se todennäköisesti on vähän vihainen silloin. Jotain tämmöistäkin voi kokeilla. Kyllä. Kiitos vinkistä. Hyvä vinkki. Ja tähän asiaan viimeisellä luennolla sitten paneudumme vielä enemmän niin kuin just näihin tekijöihin, tähän kohtaamiseen, tähän oppilaan kohtaamiseen, millä tavalla me voidaan niin kuin luoda sitä tavallaan sitä näkyväksi tulemista, sitä, että se oppilas niin kuin alkaa luottaa vähitellen, koska monella lapsella voi olla myös se, että ne on aika moneen aikuiseen jo pettynyt, niin sitten se, että kuinka sitten se saavutetaan, mutta siitä puhutaan sitten viimeisellä luella. Onko Taavilla tai Teresalla jotain kommentoitavaa? Onko teillä tullut erilaisia tämmöisiä erityisen tuen oppilaita? No mulla ei ole kyllä ollut. Joo. Voin sanoa sen suoraan. No sulla on täällä sitten täys toolbox nyt sitten valmiina. Kyllä. Joo, mutta siis se, että minusta on ihana kuulla myös se, että ja te olette ihan mahtavalla paikalla taiteen perusopetuksen äärellä siihen, että tavallaan kaikenlaiset oppijat sinne teidän luokkaan voi tulla ja se, että sitä kautta voidaan myös mahdollistaa sitä, että he pääsevät vertaisten kanssa, jos on vaikka erityisen tuen oppilas, niin pääsee sitten vertaisten kanssa soittamaan vaikka samassa orkesterissa ja se semmoista niin kuin just sitä
osallisuutta ja yhteenkuuluvuutta edistää, mistä tämä inkluusio tavallaan tulee. Ja joo, tästä inkluusiostahan on 1000 eri käsitettä, tai siis määritelmää, mutta siihen liittyy vahvasti tämä osallisuus. Eli että kaikki voi niin kuin, opiskella yhdessä niin kuin vertaisten kanssa. Ja se, että se olisi kaikille yhteinen koulu. Ja just niin kuin sanoin, niin taiteen perusopetuksen puolella tämä parhaiten onnistuukin. Että peruskoulun puolella se ei ainakaan tällä hetkellä tunnu toimivan hirveän hyvin. Ja mitä me voidaan opettajina tehdä on sitten se, että meidän täytyy ajatella, että se lapsi ei ole se vika, vaan se ympäristö täytyy modata sillä tavalla, että se lapsi voi niin kuin, osallistua. Eli nykykeskustelussa ollaan poistumassa siitä, että puhutaan vaikka kuulovammaisesta tai vammaisesta ylipäätään. Eli ei ajatella, että se lapsi tai nuori on vain sitä. Hänhän on paljon muutakin kuin se hänen ominaisuutensa, mikä hänet määrittelee sitten monesti siinä oppimisen kontekstissa. Koska se siinä tulee helposti esille. Moni lapsihan kotona toimii kuin ihmisen ajatus, koska se koti on niin kuin tavallaan muotoutunut kotiympäristö ja perhe, kun on oppinut pienestä asti tuntemaan, niin sellaiseksi, että se hänen toimintansa ja hänen aistinsa ja hänen niin kuin vuorovaikutuksensa niin kuin ymmärretään. Eli silloinhan lapsilla voi kotona olla kaikki ihan niin kuin, siis silleen hyvin, mutta sitten kun siirrytään paikkaan, missä on paljon muitakin, eli sitten tulee ne haasteet, eli että jos on aistitoiminnassa tai toiminnanohjauksessa tai jossakin muussa hermostossa jotain sellaista, mikä niin kuin tavallaan kärsii siitä ympäristöstä, niin silloin tavallaan sen ympäristön tulisi mukautua sillä tavalla, että se yksi pystyy siellä olemaan. Sehän todennäköisesti ei haittaa muita, jos me pystytään muokkaamaan ympäristöä tai vaikka soittimia sellaisiksi, että se yksi pystyy soittamaan myös mukana. Eli mä en tiedä, onko teille tullut vastaan kaikkia näitä modauksia, en tiedä mitä puhaltimilla voidaan tehdä muuten, en tiedä, mutta mä oon tehnyt semmoisen nelikielis-kitaran, että sitten sitä pystyy soittamaan. Mä voin ne jollain näillä luennoilla näyttää, miten ne tehdään sitten, että voidaan soittaa niin kuin barresointuja sillä tavalla ilman, että tarvii ottaa sitä asentoa näin, vaan voidaan, että ne soinut silleen. Ja kitarahan voi laittaa vaikka niin kuin kanteleen syliin, eli pitää itsekin päästä irti siitä, että miten sitä pitää pitellä sitä. Eli onko tärkeää, että se, niin kuin se kitara on siinä kitaransoittoasennossa, vai onko se ihan ok, että jos on vaikka niin kuin kantele sylissä? Eli pikkusen aina joskus miettiä sitä itsekin, että kuinka kiinni minä olen niissä perinteissä, mikä varsinkin glasaarissa itsekin, glasaarikoulutuksen saaneena, niin miten siinä on kiinni siinä, että kuinka sitä soitinta tulee soittaa. Että voidaanko me jollakin tavalla muokata niitä soittimia tai tapoja opettaa tai aikatauluja. Just niin kuin sanoit, Anu, siitä, että sä lopetat sen 5 minuuttia aikaisemmin, jos se asia on käyty. Minusta toi on just oikein. Eli sä meet sen, niin kun elät siinä hetkessä sen oppilaan ehdoille ja hänen taitojensa mukaisesti ja keskittymiskyvyn ja näin. Ja sama kuin Riku sanoit siitä, että kun se sanoo se sun oppilaista, nyt ei pysty enää, niin sitä ei niin kuin väkisellä, vaan että me muokkaudutaan sen oppilaan niin kuin tarpeiden mukaisesti. Ja se voi olla joskus haastavaa, mutta tämä vaatii meiltä vähän sitä niin kuin ajatustyötä. Mutta joo, teidän pitää miettiä, mä en pysty miettimään, mitenkä pystyisi puhallinsoittimella niin kuin jotenkin helpottaa sitä tai yksinkertaistaa sitä niin kuin soittotekniikkaa tai soittamista ylipäätään. Mutta kun keksitte, niin kertokaa sitten meille kaikille.
No sitten jos meillä on niin kuin, siellä luokassa henkilö, jolla on paljon vaikeuksia, vaikka motorisia niin kuin tämmöisiä, jos on vaikka vaikea pitää jotain soitinta kunnolla kädessä tai niin kuin vaikeita kehityksen viivästymiä tai tällaisia, tai laajoja oppimisvaikeuksia, niin sitten voidaan miettiä, että voitaisiko me tällä tunnilla keskittyä vaikka niin kuin motorisiin tai tehdä jotain harjoitusta. Just kun puhuttiin sitä toistosta tuolla aikaisemmin, että me saatetaan oppia joku asia helpommin sitten, kun me eri tavalla opitaan, niin voitaisiko me joskus vaikka keskittyä johonkin motoriikkaharjoituksiin, tai miten me tässä nyt tällä kappaleella voidaan vaikka kommunikaatioita tukea. Toki sitten kun mennään vaikeasti kehitysvammaisiin, niin sittenhän tulee myöskin se, että he eivät välttämättä myöskään pysty tosiaan samalla tavalla soitinta pitämään tai samalla tavalla kommunikoimaan tai samalla tavalla niin kuin toimimaan muiden ihmisten kanssa, niin silloin nämä toiminta-alueita järjestettävät niin kuin tavoitteet on sellaisia. Mutta ehkäpä musiikkiopistossa perinteisessä vielä ei tällä tasolla olla. Mutta että tästä voi ottaa ideaa ehkä itsellensä, että voisinko mä keskittyä jollakin tunnilla johonkin näihin toiminta-alueisiin, mitä me voitaisiin sen soiton avulla sitten tukea. Tähän kysymys. Kun just toi motoriset taidot, soittamisessa motoriset taidot on, kun se on nimenomaan sitä asiaa, mitä puhutaan, varsinkin mitä pidemmälle menee, että miten pystyy harjoittelemaan soittamista ilman soittamista. Ja motoriset taidot, se on se, että mikä on se, no esimerkiksi pasuunalla meikäläisellä ajatus, että mikä on se niin kuin oikean käden koreografia, että mä saan kaikki vedot oikeaan aikaan, oikeaan paikkaan. Niin mullahan se on helppo harjoitella sen takia, koska mä ymmärrän sen merkityksen ja mä ymmärrän sen toiston. Mutta esimerkiksi tuollaiselle niin kuin perustenaville, niin kuin esimurkuille, niin onko sellaista niin kuin idea-ajatusta, työkalua, että mikä saa tehtyä sitä hommasta kivaa? Et minkä takia sen saisi opetettua, että oppilas malttaisi sitten käydä läpi sen, että etsitään se kakkosveto kakkosvedon paikalle, eikä soiteta sitä ääntä. Et haettaisiin pelkästään se motoriikka sinne. Niin onko siihen sulla ideoita, työkaluja, vinkkejä, jotain sellaista olemassa jo nyt? No mullehan heti tuli, kun mä näin sun käden liikkeet. Mähän en tiedä näistä, minkälaiset ne erilaiset vedot on siinä, mutta mullehan heti tuli mieleen siis joku tämmöinen tanssiliike. Ja tähän palataan ehkä jossain vaiheessa, siis mä en ole tanssiopettaja missään nimessä, mutta mä siellä erityiskoulussa käytin siis musiikkia ja liikettä siis niin kuin oppimisen tukena. Eli kun hienomotoriset taidothan on kaikista vaikeimpia oppia, eli ensin me hallitaan tämä, niin kuin tämä iso liike, ja siitä niin kuin pystytään sitten pienentämään. Mitä pienempi lapsi, sitä isommat liikkeet on, ja sitä vaikeampi on sitä hienomotorista taitoa vielä kehittää. Eli ensin pitää hallita ne isot liikkeet, kunnes voidaan näin. Niin mä mietin siinäkin just tuossa, että jos pitää harjoitella niitä erilaisia vetoja, niin voisiko siihen kehittää jonkun TikTok-tanssin tai jonkun semmoisen leikin, riippuu tietysti iästä, että minkä ikäisiä on. Että mä oon Suzuki-koulussa ollut siis sääestäjänä, ja siellä nämä viuluoppilaathan teki kaikkia niitä jousiharjoituksia ilman jousiakin, siis sitä motoriikkaharjoitusta, kaikkea tekivät niitä. Mutta mä en ole puhallinorkesterissa koskaan ollut, enkä osaa soittaa itse puhaltimia, niin mä en tiedä, että just tälle osaa sanoa tarkasti, mutta voisiko siitä kehittää jonkun semmoisen liikkeellisen leikin, tai että se tulisi se palkinto jollakin tavalla. Voisiko siinä olla jotain battleja? En mä tiedä. Siis heti tuli mieleen, että miten siitä saisi semmoisen niin kuin, hauskan jutun, mikä sitä lasta tai nuorta niin kuin motivoi. Jos sulla on, Riku, on sellaisia oppilaita, kenellä pasuna slaidikäsi on liian hidas,
että se ei ole sellainen napakka. Niin mä oon käyttänyt semmoista, että mä oon laittanut A4 tälleen siihen slaidin eteen ja sitten sanonut, että sun täytyy niin nopeasti sillä slaidilla niin kuin napauttaa sitä paperia, että se menee puoliksi. Sehän repeytyy se paperi puoliksi. Ja se on niiden mielestä ihan sairaan hauskaa. Ja se palkinto on siinä. Se palkinto on heti siinä. Otapas tuokin. Oota. Iso ongelma ei ole se, että se slaidikäsi olisi liian hidas, tai siis lähtökohtaisesti se on kaikilla liian hidas. Mutta, niin kuin, enemmän ongelma on just se, että kun ne vedot on ihan missä sattuu, ja ei ole, niin kuin, tuntuu siltä, että ei ole mitään tolkkua, että mihin ne on edes tähtäämässä. No voiko tehdä semmoisen niin kuin tikkataulun, jonka pitää sitten niin kuin tähdätä johonkin kohti, mihinkä se tulee. Ja sitten se paperi pitää mennä vielä rikki just tolle, että se on tarpeeksi niin kuin napakka. Mutta hyvin tämmöinen niinku mielikuvitusrikas saa olla soito-opettajana, että keksii kaikenlaisia leikkejä. Leikit on ihan in. Joo. Monethan niistä ihan vain se, että niin kuin, tekee siitä ihan vain sen leikin, että onnistuuko. Niin se auttaa, mutta kun monesti se leikki ei ole riittävä, niin pitääpä ottaa. Tässä oli paljon hyviä idea-aiheita. Että, Niin, ja sinä olet sen soittimen asiantuntija, niin sinä nyt tiedät, miten se kannattaa toteuttaa. Että täältä voidaan antaa tämmöisiä niin kuin ajatuksia. Joo. Muovipasuunan mittatikku, jonka voi pistää aina. No joo. No niin, kerropa sitten, miten toimii, kun testaat. Joo, mutta tosiaan niitä erilaisia toistoja voi sitten kehitellä näiden eri toiminta-alueiden niin kuin tukemisen myötä. Ja ootapa, mä otan tuon puhelimen, että mä en näe mitään kelloa. Noin. Joo. No nyt meillä on ollut käsitteinä erilainen oppia, inkluusio, niin sitten mä halusin vielä, en löytänyt suomeksi tätä, niin siksi on tämä nyt sitten englanniksi, eli equality tarkoittaa niin kuin tasa-arvoa ja equity on sitten yhdenvertaisuus. Ja tämä kuva minusta hyvin niin kuin kuvastaa sitä, mikä niiden välinen ero on. Eli tasa-arvo on sitä, että annetaan kaikille se sama juttu, eli sama laatikko. Mutta koska me ollaan kaikki erilaisia, niin se ei välttämättä niin kuin, auta meitä. Mutta yhdenvertaisuus on taas sitten sitä, että ollaan niin kuin reiluja kaikessa tilanteessa. Saadaan niiden omien ominaisuuksiemme mukaan sitten sitä tukea ja apua. Ja mulla oli sitten Rikun toiveesta pari videoa. niin mutta meillä on mennyt niin nyt tämä aika tästä, että mä mietin just, että kannattaakohan meidän tähän nyt mennä. Eli nuo on tuommoisia minuutin 2 mittaiset videot siitä, että mitä se inkluusio tarkoittaa, ja sitten tuossa on vielä tuo tasa-arvo ja yhdenvertaisuuden välinen ero. Niin ehkä me tehdään niin, että katsotaan hetkinen, mä laitan teille tuohon chattiin. Vielä noin. Mä hävitin teidät. Liikaa on kaikkea auki. Tuossa on tuo 1. Nämä on tosiaan vain 2 minuuttia. Niin kurkatkaapa nämä ja pidetään semmoinen loppukeskustelu sitten. Mulla oli tuossa tarkoitus, että olisitte kirjoittanut noita asioita ylös tai keskustelleet, mutta te voitte sitten siihen oppimispäiväkirjaan kirjoittaa, mutta tehdään semmoinen pieni koonti, niin katsotaan noin ja kohta takaisin sitten.
Anu on ainakin kattonut video, onko Riku ja Taavi ehtinyt katsoa? Joo, just sain katsottua. No niin, Sama täällä. no te voitte sitten vaikka sinne oppimispäiväkirjaan kirjoittaa näitä ajatuksia enemmän, mutta ehkä minua kiinnostaisi eniten kuulla tuo, että mitä siinä puhuttiin siinä tasa-arvo- ja yhdenvertaisuutta kuvaavassa videossa niitä esteiden poistamisesta, eli se aita poistettaisiin niin kuin kokonaan, niin mitä se voisi tarkoittaa nyt vaikka musiikkiopistokontekstissa, vai onko jo kaikki esteet poistettu? Musta tuntuu, että se iso osa siis niinku musiikin esim. Vaikka opistotasollakin, niin iso este on se kilpailullisuus, koska se on se pääasia, mitä ilmeisesti, tai mun käsittääkseni vieläkin niin kuin haetaan niillä musiikkioppilaitoksilla, että ei niin kuin pelkkä se harrasteisuus, niin mä näkisin sen vähän niin kuin pienenä esteenä. Joo, itse asiassa aika hyvä pointti, minkä nostit esille. Mä olin onko sulle Taavi, hän on pianopedagogiikan, tämä Johanna Hasu tuttu? Ei ole tuttu. Joo, hänhän on kritisoinut myös tätä kilpailullisuutta nimenomaan, no klassisessa musiikissa, mutta kyllä rytmimusiikissakin, mutta ehkä se perinne on vaan pidempi klassisessa musiikissa, että sitten se voi monen oppilaan ehkä lannistaa se, että jos sitten niin kuin siinä kilpailussa ei niin kuin tavallaan pärjää, ja kuitenkin kun se tietyllä tavalla pohjautuu siihen niin kuin näiden tasosuoritusten tekemiseen. Mutta toisaalta sitten taas nämä kriitikothan on sitten sanonut toisaalta sitä, että no sittenhän me ei anneta niiden loistaa, joilla se potentiaali ja osaaminen on. Eli sitten taas tasa-arvon niin kuin taakkana voi tulla se, että me tasapäistetäänkin myös. Eli sitten, että tämä on hirveän siis vaikea kysymys, mutta siis se on totta, ja se voi niin kuin tavallaan osan sitten tiputtaa kelkasta. Että en tiedä, että pitäisikö olla sitten, no varmaan kilpaurheilussa on ihan sama asia, siis tietyllä tavalla. Että on ne höntsäporukat ja ketkä pääsee edustusjoukkueeseen. Niin. Mutta saako kaikki silti samanlaista valmennusta ja opetusta? Niinpä. Että en tiedä sitten, että olisiko semmoinen, mä en tiedä, että mikä tavallaan ratkaisisi sen, että kaikki voisi niillä omilla ehoillaan. Ja kyllähän niin kuin voi tehdäkin, mutta siis tavallaan ehkä se, niin kuin se kulttuuri, mihin se perustuu, niin on silleen, ainakin vanhan koulukunnan opettajilla varmasti vielä olemassa, mutta ehkä se muuttuu tässä sitten ajan myötä ja opettajienkin myötä. Tuohon haluaisin kommentoida sitä, että uusi opsihan mahdollistaa sen, että ei ole nimenomaan sitä perinteistä tasosuoritusjärjestelmää tai sen kaltaista maailmaa. Niin musiikkiopisto-opettajana, nimenomaan musiikkiopisto-opettajana, eikä esimerkiksi kansalaisopisto-opettajana tai vapaan kentän opettajana, niin mä myös mietin, että musiikkiopistohan on myös meidän ammattikoulutuksen ensimmäinen porras. Et tavallaan se, miten mahdollistetaan kaikille se kiva harrastus, mutta samalla pidetään huoli siitä, että me pystytään kouluttamaan myös suomalaisia muusikoita suomalaisiin orkestereihin. Kyllä. Ja miten näiden välillä tasapainoillaan. Niin mä en ole ihan varma, että onko musiikkiopisto se
instituutio näin niin kuin yleisesti, jonka tarvitsee tässä kohtaa joustaa, vai voisiko jossain muualla olla se jokin muu, joka pystyisi niin kuin tekemään sen. No, vähenevien resurssien maailmassa vaikuttaa siltä, että musiikkiopisto on se, jonka pitää joustaa, muuten ei saa, muuten niiden toimintaedellytyksiä ei ylläpidetä. Tämä on kyllä, joo, mikä olisi kiva harrastus, niin se maailma on jännittävä. Mutta oikeastaan sekin vähän sillä, että miten ajattelee, että mikä on tasa-arvosta, mikä on yhdenvertaista musiikkiopistossa. Jos ajattelee sillä tavalla, että kaikkia pitää opettaa samalla tavalla, että se on yhdenvertaista ja tasa-arvosta, niin joo, ehkä se sitten jollain tavalla on. Mutta sitten sekin on kyllä tasa-arvosta ja yhdenvertaista, että jokainen saa sitä opetusta, mitä itse tarvitsee. Kyllä, mä Eli sanoisin, siis- että se on yhdenvertaisuutta, että kaikki Niin. saa sitä opetusta, mitä tarvitsee. Ei, siis sehän on lähtökohtaisesti jo kuollut ajatus, että jos kaikille annetaan samaa opetusta. Niin. Nimenomaan Niin. se, että kaikki Eli saa- jos on joku sellainen oppilas, joka oppii ihan todella nopeasti ja on ihan huippu, niin mun mielestä sen tarvii saada sen enemmän sitä opetusta silloin. Vaikka 2 kertaa viikossa soittotunti, mä tiedän, että se ei ole niin kuin käytännössä aina mahdollista, mutta siis niin kuin, että se olisi, mun mielestä se olisi yhdenvertaisuutta Kyllä. ja tasa-arvosta. Allekirjoitan tuon. Eli siis just se, että se, niin kuin se ympäristö joustaa tässäkin. Eli se todella lahjakas saisi sitten halutessaan ja vanhempien suostumuksella ja niin saisi sitten niin kuin vaikka lisää sitä opetusta. Ja niin kuin tämä, sanokaa nyt se, mikä se on se huippuviulisti täältä Oulusta lähtöisin, tämä Lilli, tämä tosi nuori. Mutta siis tavallaan just miten hänen kohdallaan sitten on toimittu, että hän sitten mestarikursseille ja viuluakatemiaan ja vaikka minnekä, että sitten kun niitä on, jotka sieltä ne nousee, ne huiput, niin myöskin sen ympäristön tulisi joustaa heidän kohdallaan, niin kuin joustetaan sitten sen kohdalla, joka sitten ei niin kuin välttämättä niin tavoitteellisesti harjoittele tai että ei edes pysty siihen, mutta että evätäänkö sitten häneltä oikeus niin kuin opiskella kokonaan. Mutta tuo, mitä Riku nostit esille, että onko se musiikkiopiston tehtävä, vai voisiko tässä olla sitten kansalaisopistot ja muut vapaa-sivistystyön niin kuin tekijät, niin on hirvittävän hyvä kysymys. Mutta tämä pitäisi varmaan niin kuin sillä tasolla niin kuin oppilaitosten, tai jollakin kukaan siitä nyt sitten päättääkään, mutta käydä se keskustelu läpi, että miten sitä yhdenvertaisuutta kaikkien osalta niin kuin vietäisiin eteenpäin. Kyllä. Mulla olisi vaikka mitä vielä, mutta minunkin pitää lähteä lasta hakemaan kohta tuolta. Täällä on satanut lunta ihan hirveästi, niin se on tuolla lumihangessa. Meillä on satanut vettä koko päivä. Täällä on lunta. Tänne tuli talvi takaisin. Mutta ehkä siis, joo. Ehkä me keskustellaan tästä vielä myöhemmin lisää, mutta mä ylipäätään olen kritisoinut tätä. Tuossa enkunkielisessä sanassa se näkyy, että tavallaan se, millä tavalla määritellään se ihminen, joka ei niin kuin siihen ympäristöön sitten sopeudu joidenkin ominaisuuksiensa vuoksi. Ja miten se tulee erilaisissa konteksteissa eri tavalla näkyviin. Mutta että hänet määritellään monesti sen mukaan, mikä se hänen yksi ominaisuus on, joka sitten siihen oppimiseen koulukontekstissa vaikuttaa. Ja puhutaan tuosta autonomiamyytistä ja misfitistä sitten joskus lisää. Ne on sellaisia käsitteitä, mihin mä oon ihastunut tässä. Ja ikä tuo sen, että ei enää kuvittele olevansa itsekään mitenkään semmoinen autonominen toimija, niin sitten alkaa olla armollisempi kaikkia muitakin kohtaan. Mutta joo, tehdäänpäs niin, että mä annan teille nyt sitten tämän viimeisen ensi kerralla. Eli meillä on 2 viikon päästä seuraava, ja käsittelemme sitten sitä autismin kirjoa, mitä se on, miten se ilmenee oppimisessa ja miten se ilmenee sitten musiikin oppimisessa ja sitten, että mitä meillä voisi olla työkaluja sitten siihen, miten me tuetaan autismin kirjo-oppilasta siellä meidän luokassa. Mulla oli tämmöinen case study, missä musiikkiliikuntaa käyttäen tämmöistä yhtä autismin kirjon poikaa
tutkin, niin ei tarvitse lukea sitä kokonaan, mutta mä kuvaan sen pojan kehittymistä noilla sivuilla, jos sen lukee, niin on pikkusen paremmin kärryillä sitten ensi kerralla siitä, että mistä mä puhun. Ja täällä nyt löytyy sitten myöskin nämä lähteet, mitä mä oon käyttänyt, jos kiinnostaa myöhemmin palata. Yes. Mutta hei, kiitos meidän tehokkaalle pienelle ryhmälle. Olitte aivan ihana. Ja nähdään sitten 2 viikon päästä uudestaan. Ja jos tulee kysymystä, niin minun osoite on katja.sutela@oulu.fi, eli sain mä sen tunnitunnuksen, mutta en mä pysty 2 organisaation sähköpostia käyttämään tällä ajalla, niin laittakaa siihen oulu.fi, jos tulee jotakin. Ja Anu, varsinkin jos olet menossa sinne kouluun, niin jos haluat Mä pistän sulle sitten ensi viikolla alussa. Joo, kiva. Ja mä laitan nämä sinne Moodleen, niin sitten voit, jos jää jotain epäselvää, niin täältä käydä kurkkimassa. Joo, kiitos paljon. Kiitos teille ja Kiitos. mukavaa päivää. Heippa! Kiitos. Samoin. Moi moi.